Neuvosento on niin. Jos me olisi nyt oltu kesäkuun alussa tässä, niin sä olisit ollut Biovatin metsäpalveluasiakas vastaava, mutta sä et ole enää, etkä sä ole saanut lopputili, etkä vaihtanut työnantajaa, niin kerros, mitä Biovatilla on tapahtunut. Joo, eli Biovatillehan on nyt tapahtunut se, että entinen Vapo Neova ja muuttui Neovaksi, ja tämä Neova ja Biovatti niin yhdistyi tuossa 1. heinäkuuta, ja meistä tuli nyt sitten Laania Oy. Ja toi noin, niin Laanian päätoimi on hankkia energiapuuta suomalaisilla lämpövoimalaitoksilla. Kyllä vain. No, me ollaan nyt niin kuin täällä Konnevedellä tällaisella kohteella, mikä nyt ilmeisesti on ainakin tänne perinteisen käsityksen mukaan jokseenkin houkutteleva energiapuukohde, niin selitäs tästä leimikosta. Joo, eli tässä on tämmöinen perus koivikko, osittain on myös havupuuta, ja tässä on tämmöistä järeempää ja sitten on myös pienempää puustoa, ja toi pienempi puusto niin normaalistihan raivataan pois, ja sen jälkeen tuosta suuremmasta lohditaan sitten kuitupuuta taikka sitten niin kuin meillä yleensä niin tehdään rankaa. Niin eikö tässä nyt sen verran vielä tätä taustaa, niin selkosuomeksi sanoen tämä on mitä todennäköisemmin kasvanut hoitamat koko niin kuin tähän kyllä asti vain, kyllä kiertoaikansa. Ja nyt toi noin, niin teillä on tarjot niin kuin muista poikkeava konsepti tähän, eli tähän tulee tämmöinen niin kuin kone, joka tekee sekä karsittua rankaa, että sitten se ottaa latvat koko puuna. Kyllä. Ja toi noin, niin äsken tuossa mitä juteltiin, niin sä selität, että kun sä teet metsänomistajille tarjouksen, jossa rankapuulta tarjotaan 10, niin se on metsänomistajille parempi kuin se, että joku muu firma tarjoaa 20 kiinnolla. Niin selitäs, tämä ei tälleen äkkiä mettäkoulupohjalta aukea, niin mitä tämä tarkoittaa? No, eli käytännössä just se, että kun täällä on paljon puustoa, mikä just oli puhetta, että normaalisti raivataan ja siitä tulee se raivauskustannus. Mm-hmm. No, jos ajatellaan, että raivauskustannus on se vaikka 700 € tämmöisessä järeemmässä kohteessa, ja sieltä hakataan sen raivauksen jälkeen nyt sitten vaikka se 60 tai 70 mottia puita, niin sehän vastaa käytännössä sitä, että se 10 € motille tulee jo hintaa tavallaan, niin kuin, mikä puottaa sen hinnan siitä niin kuin etänomistajan tuloista. Niin, eli se on se 20 - 10 € on 10. Kyllä. Ja sit, määrä on niin, pienempi. Kyllä, nimenomaan. Ja sitten se puumäärä jää pienemmäksi siinä vaiheessa, kun sitä kuitua pelkästään tehdään. Paljonko tästä lähtee puut tämmöisellä konseptilla korjaten? Tämä on varmaan niin kuin, nyt äkkiä ajatellen runsaan näköinen niin kuin tämmöisen korjuussa. Niin mitä luokkaa tästä? Tämä on semmoinen 90-100 mottia hehtaarilta, niin on saanton. Ja siitä on se valtaosin karsittua rankaa. Valtaosa on joo. Kyllä joo karsittua rankaa. Joo. Eli arvatenkin tällä hetkellä energialaitokset, jotta ne saa sen puun, mitä ne ensi talven tarvitsee, joutuu maksamaan energiapuusta esimerkiksi teille enemmän. Mutta samaan aikaan tämä niin kuin kaikkinainen energiahinnan nousu taas niin kuin kaventaa tätä väliä tästä, eli niin kuin kantohinta ei hirveästi ole vielä niin kuin läikkynyt mihinkään. Ei ole jo juuri kustannusten nousun takia. No mitä, me ollaan nyt tämmöisessä leimikossa, missä on vähän kaiken kokoiset puut, jopa niin kuin ykköstukkeja, niin Laaniako tekee tässä kaiken energiapuuksi? Ei vaan, siis täällä tyvältä erotellaan tukki, jonka jälkeen tehdään rankaa ja sen jälkeen koko. Kuitupuuta ei tältä kohteelta erota. Joo. Onko se normi nyt Keski-Suomessa Laanialla? Keski-Suomessa näillä korkeuksilla niin se on aivan normaali toimenpide. Etelämmässä niin erottelemme myös kuituakin. Millaisia kohteita te Keski-Suomessa korjaatte? No, tämä on keskivertoa parempi, että meillä tehdään niin kuin oikeastaan, jos puhutaan ihan vielä niin kuin nuoremmista metsistä, nuoren metän kunnostuksena, niin tehdään semmoisesta 7-8 metrisestä puunpituudesta niin ylöspäin. Ja tämä rupeaa olemaan niin kuin sitä suurinta luokkaa tavallaan, niin kun puhutaan nuoren metän kunnostuksesta. Ja totta kai sitten niin kokonaispakettihan se ratkaisee tavallaan niin sitten, että tehdään myös ensiharvennuksia ja ihan harvennushakkuita, mistä tulee tukkia. No miten niin kun, kannattaako metsänomistajan tarjota teille tämmöisiä selkeitä ennakkoraivattuja ensiharvennuskohteita, vai saako se sieltä nyt sit paremman hinnan joltain kuitupuun
No sekin on, niin kuin juuri sanoin sitä, että se totta kai kannattaa tarjota, ja tarjous totta kai ollaan kiinnostunut myös semmoisista kohteista ja tehdään tarjous, ja sehän on vallitsevan puuhinnan mukaanhan se sitten ratkeaa tavallaan. Ja just se, että vaikka me oltaisiin euro karkskin perässä, mutta sitten jos puhutaan koivikosta varsinkin, missä se rankana tavallaan turpoaa kaikista eniten, tai koivikko, haavikko, niin se mottimäärä kuitenkin kompensoi sen muutaman euron erotuksen siihen kuituun. Miten nämä karanneet taimikot, eli jos meillä on tämmöinen niin 7-8 metrinen hoitamat kasvanut, vaikka nyt niin kuin istutusmettä, niin sen hoitaminen raivaussahalla on kallis. Se varmaan se hinta on jotain luo 500 ja 1000 euro väliltä. Kyllä. Niin millaisilla ehdoilla te pystytte niitä keräämään? Ne korjataan siis tällä samalla konekalustolla. Kyllä vain. Joo. Eli jos ollaan oikein tavallaan niin kuin kannattamattomassa nuoressa metässä, niin hinta voi olla myös plus minus nolla, eli siitä ei tule isännälle minkäännäköisiä tuloja, mutta ei tule kustannuksiakaan. Mm-hmm. Et siitä niin kuin lähdetään konekorjuussa tavallaan, että pystytään tekemään pieniäkin, mutta just se, että siinä ei rahaa vaihda omistajaa. Mm-hmm. Sitten taas kun lähdetään menemään järeempiin nuoren metän kunnostuksiin, niin sitten ruvetaan niin kuin pikkuhiljaa rupeaa eurot tulemaan mukaan, että ihan lähdetään ensimmäisestä eurosta ja tullaan sinne kymppiin asti tavallaan, että se järeysluokan mukaan. Onko tämä Kemera-kohde sun mielestä? Kyllä vain. Eli paljonko tähän nyt tulee euroa per hehtaari? Siis 450 euroa, kun kerätään samalla pieni puuta. Niin. Mutta tässä kävi ilmi, että koska tämä on kuitenkin tämmöistä kallista korjattavaa ja tästä raivaus tulee nyt sitten niin kuin teidän puolesta tavallaan tämän korjuyhteydessä, niin metsänomistaja ei saa sitä sen noin kympin kantohinnan päällä, vaan se menee korjuukustannuksiin. Kyllä vain. Eli Kemera menee korjuukustannuksiin tässä tapauksessa. Tässä on vielä tästä ennakkoraivuusta, mikä nyt silleen, kun tai joskus on vähän raivuusahannut, niin miettii, että tässä olisi aika iso urakka tehdä sitä, mutta tässä on paljon, paljon tätä, mikä nyt tässä normiainespuukorjuus, sen pitäisi poistaa. Mutta sä sanoit, että tämä niin kuin teidän konsepti täällä Keski-Suomessa on se, että nämä korjataan kaikki ilman ennakkoraivuut. Niin toi kone nyt on kuitenkin tuommoinen niin kuin normisahakatkaisulta toimiva laite, niin miten tämä nyt onnistuu? Eli normi katkaiseva laite ja siinä on joukkokäsittely, niin se pystyy joukkokäsitellen keräämään tämän, mikä normaalisti raivattaisiin pois. Mm. Ja se on nyt sitten, jos se kokonaiskertymä on tässä nyt teidän keinoilla se 100 mottia, niin sen tämän ennakkoraivattavan, minkä te saatte talteen, niin sen osuus on semmoinen 30 kiintoa. Kyllä vaan. Niin kyllä se vaan. Ei ole ihan vähän. Ja tämä nyt sitten tarkoittaa ainoastaan Laanian Keski-Suomeen nyt. Kyllä, vain ainoastaan kyllä. Eli tämä raivaamattomuuskonsepti, niin se pitää aina varmistaa paikalliselta toimihenkilöltä, että minkälainen konekalusto ja toimintamalli milläkin alueella on. Et meillä Keski-Suomessa toimitaan näin. Selvä. Joonas Paananen, sä olet Tikkakosken miehiä ja mehtäkoneyrittäjä ja urakoit nyt näitä Laanian energiapuusavotoit, niin sulla on tämmöinen niin kuin vähän tavallisuudesta poikkeava tämä moto, niin kerros mikä vehje tämä on? Joo, eli kouran nimi on LogMax 5000, en muista onko BC vai D, kaksi vetoa syöttöjä niin ketjusahalla ja sitten on lisänä niin saa valita joko ilman tai sitten niin tässä on joukkokäsittely käpälät sitten. Mm. Montako puut sä pystyt ottamaan kerralla tuohon niin kuin kouraan? No en ole ennätyksiä laskenut, mutta kyllä 10 kappaletta. Tämmöisessä kun on tätä raivausräippää? Kyllä menee, että tietysti jos ottaa paljon ja varsinkin vähän pitempään, niin onhan se tietyistä paikoista niin vähän hankala sitten ehkä tuua, kun se on. Mutta kyllä siis pysyy, mutta semmoinen vähän riippuu tietysti kohteista, mutta jos ajatellaan kasaan paikkaa, niin mahdollisimman monta tietysti yrittää. Ja sä pystyt nyt täällä tekniikalla niin ihan tätä niin kuin kaiken, mitä täältä pitää kerätä pois, jotta tämä ennakkoraivausehto täyttyy, niin tämän kanssa pystyy järkevässä tekemään. Kyllä, joo. Kyllä pystyy.
Varsinkin edellisessä kohdassa ei ollut näitä joukkokäsittelykäpäiliä, eli piti kaikki tavallaan hoitaa nappeja, teriä auki ja rullia auki, mutta nyt kun sai nää, niin kyllä on ollut juhlaa. Niin, että se, niin kuin, se toimii sillä automaattisesti? Joo, siihen saa automatiikankin sitten. Että periaatteessa yhdellä napilla niin pystyy aika paljon tekemään. Että. No mitä, kuten äsken todettiin, niin tästä lähtee sen ehkä pyöräis 100 kiintoa puuta hehtaarilta, kun tästä otetaan nuo tyvet karsittun rangan ja latvat ja sitten nämä räipät koko puuna, niin teetkö sä, kauanko hehtaarin tekeminen tämmöisessä olosuhteessa kestää? No mä oon yrittänyt semmoista tasaisen tappavaa tahtia tehdä, että kyllä. Ja yksihän mä tätä tietysti teen, että ei ole kuljettajia eikä ole mitään, niin tämähän mä nyt hirveästi valehtelisin tämmöisessä, varmaan 2 päivää menee siihen hehtaariin, voi mennä 3:kin. Niin, jos siellä sitä on ja niin kuin poistettavaa runkoa. Että kyllä minä ainakin huomaan, että jos oikein lähtee iskettämään, niin kyllä sinä väsyy, että tasaisen tappavaa tahtia. Niin, se on tietysti tämmöisessä, kun nyt sitten kuitenkin kyllä, harvennetaan metsää. Tätäkin katsoa on mukavan näköistä täältä ottaa näitä, mutta työtä on paljon, niin kyllä se hehtaarikin, niin kyllä se aikansa vaan vie. Niin. Sano nyt Joonas vielä, miten kun niinku ajattelee nyt tämmöistä pihlajaa täällä näiden niinku korjattavien runkojen keskellä, niin se mitä mä olen itselleen aika monelta taholta antanut kertoa, niin kun hakkuukoneella tekemisestä ei tule mitään, jos nämä räipät pyörii täällä niinku kourantialla, niin sä teet tätä koko ajan nyt kyllä, ilman ennakkoa. Se kuuluu mun toimenkuvaan niin sanotusti. Sitä mä teen. Tarvitteeko sitä varten hankkia punainen ruotsalainen koura vai niin kuin, onko sinulla tekniikka, mikä selittää tämä vai? Ei nyt oikeastaan tekniikasta. Sä lyöt sen kouran siihen ja painat sahaa, niin se on sulla. Niin se on ennakkoraivaus tehty? No käytännössä kyllä. Mm. Ja kyllä mä sitten, jos tämmöisiäkin on, tietysti tässä nyt on poistettavien puitten välissä, mutta niin mun mielestä on ihan mukava jättää vähän reikäiselle kohtaankin vähän tämmöistä, että ei veitä sitten kaikki, että pysyy vähän semmoista kerrostumaa. Niin, tää on aika nätin näköinen muutaman vuoden päästä, kun tää terhistyy tästä. No kyllä, mä ainakin toivon, että se on. No mitä toi, pärjääks täällä? Jos joku nyt tarjoaisi sul vaikka joku paikallinen saha tai mehtäfirma niin kuin urakkasopimus, että saat tulla hakkaamaan tukkimettiin meille, niin vaihtasitko? En vaihtas. Mä tykkään olla täällä.